Morjesta vaan kaikille. Eli ensimmäistä videoblogia tosiaan ajattelin tästä tehdä ja ihan näin vähän kertoilla, että mitä täällä on kanavalla tapahtuu ja mitä on tapahtunut ja mitä tulee tulevaisuudessa tapahtumaan. Ja siitä, että kuka mä oon ja mitä mä täällä teen. Mä oon Henri. Mä oon kotoisin Siilijärveltä, asun vieläkin täällä. Tällä hetkellä käyn lukiota. On lukio ensimmäisellä siis nytten. Kanavan perustin 27.8.2011, eli semmoinen pari vuotta sitten, suunnilleen puolitoista vuotta sitten. Ja tarkoituksena oli silloin, että ihan vain jotain random videoita aina joskus saadaan tehdä ja pistää kanavalle. En oikeastaan ollenkaan tiennyt, että mitä mä silloin pistäisin edes kanavalle. Ajattelin, että jos jotain hyvää sattuu joskus, niin pistän semmosia videoita, mutta ei oikeastaan muuten sen enempää mitään ollut ideana. Mutta nyt tää on vähän lähtenyt siihen suuntaan, että vois enemmänkin tänne videoita tehdä ja on ruvennut tekemäänkin enemmän videoita. Tällä hetkellä koulut on loppumassa nytten, lukio ensimmäinen vuosi päättyy mulla, joten jää paljon enemmän aikaa nyt tehdä kaikenlaista täällä kanavallakin videoita. Oon pistänyt nyt jonkin verran, mulla on parikymmentä videota jo on ladannut. Editointi on hyvin vähän, kuten huomaa, niin on niissä vähän on editoinut niitä videoita, mutta en ole hirveästi vielä. Tässä koko ajan yritän parantaa näitä. Editointiohjelmaa mulla on Pinnaclen 16 Plus editointiohjelma. Ihan semi-jees. Sillä onnistui jonkin sortin editoinnit ja mä ehkä joskus tulevaisuudessa ostan jonkun hienomman ja paremman, mutta tuollakin on pärjännyt ihan hyvin. Kameroita mulla on tällä hetkellä 3 kappaletta nyt. Mulla on 2 Nikonin järkkäriä, D5100 ja D3100 ja sitten on GoPro HD Hero 3 Silver Edition tietokone. Nyt mulla on vihdoinkin osannut niinku just täydelliseen kuntoon koneena. Mä joulun alle jo niinku ostin siis osat koneeseen ja sitten kasattiin yhden tutun kanssa se. Tai tuttu lähinnä kasasi ja sitten autteli siinä kanssa ja näin tutustui siinä samalla, että mitenkä tietokone kasataan ja näin. Ja rakennettiin tosiaan ihan kunnon pelikone ja näin, että on ihan jyty ja näin. Siitä tulee videota ja esittelyvideota tulevaisuudessa. Ja nyt se on tosiaan just täydessä kunnossa ja näin, että mulla oli vielä pieniä ongelmia näitä ohjelmien kanssa siinä, mutta nyt on hyvässä kunnossa. Mitä tulevaisuudessa? Enemmän videoita tai vähemmän videoita, johon käyttää sitten enemmän aikaa. Se on, jättäkää kommentti tuohon alas, että tiedätte kummasta tykkää sitä enemmän. Siitä, että mä lataisin enemmän videoita, mutta jossa en välttämättä ihan niin paljon työtä tekisi niiden eteen, on se, että mä sitten lataisin vähemmän videoita, mutta sitten niissä vaikka esimerkiksi editoinnissa niin tekisin paljon enemmän sitten töitä siihen eteen. Ja editointia yritän nyt alkaa harrastaa vähän enemmänkin, sillä tavalla, että mä pikkuhiljaa paremmaksi tulisi siinä, että tää nyt on ensimmäisiä kertoja, niin käytiin editointiohjelmaa tämän talven aikana tai viime talven aikana. Ja pikkusen sillä on yrittänyt jotain saada aikaisemmin, mutta ei vielä oikein mitään. Tämä on ihan perusjuttuja vaan. Tulevaisuudessa tuun tekemään tuon kasatun tietokoneen esittelyn. Se on semmonen, mihinkä pitää ihan varata 1 tai 2 videota. Se on ihan hieno. Se on kunnon pelikone ja editointikone. Ja tällä hetkellä näkyy, niin mulla on tässä vain 1 tietokoneen näyttö. Mulla on täällä läppäri ja TV-näyttö, mutta pistän toisen näytön nyt kiinni tässä ihan lähipäivinä ja sitten pistän myöskin läppärin, sillä se niin kuin skypetyskoneena käytän sitä tai jotain muuta, jos tarvitsee sivussa tehdä ja sitten ihan varaan 2 näyttöä ja näin pelikoneella. Vinkkejä. Jos teillä on jotain vinkkejä, antaa mulle, miten mä voisin parantaa näitä videoita tai editointia tai näin, niin arvostasin niitä tosi paljon. Ja sitten mä voin antaa kanssa vinkkejä esimerkiksi, jos mennään tulevaisuudessa joku kasata vaikka pelikonetta tai jotain tämmöstä tai näin, niin mielellään annan vinkkejä sen enää, että pikkusen on jo kokemusta enää ja kokemus on sitäkin enää, että
ei ole vielä kone räjähtänyt yhtään minnekään, vaikka kohta puoli vuotta ollut tuossa toiminnassa. Sitten reissuja. Mä matkailen melko paljon. Just kävin tuossa 10 päivän reissun Kiinassa. Ja kesällä menen Kanadaan reiluksi kuukaudeksi. Ja näin. Et niiltä reissuilta mä nyt pikkusen yritän kasata jotain videota tuosta Kiinan reissulla. Mulla onkin vähän matskua jo. Kanadan reissulta sitten kuvailen jonkin sortin matskuja, jos sais sieltä jotain siistiä. Niin varmaan GoProlla ja järkkäreillä sitten. Niistä sitten jotain videota luultavasti tulevaisuudessa tässä. Mutta toivottavasti pikkusen paremmin olette tutustunut minuun ja mä oon päässyt esittelemään itteni ja kertomaan vähän itsestäni, niin ei näkemisiin.